Terve! Jouluaatto ja lahjoja on taas tullut. Itse asiassa ainoa lahja, että ollaan oltu ilmeisesti kilttejä tai ainakaan liian tuhmia. Ja peraltavia kaiken lisäksi. Täytyy sanoa, todella positiivisesti yllättynyt. Ensi vuonna täytyy varmaan lähettää äitien päiväkortti perällä, koska äitiäkin rakkaampi. Äiti ei antanut mitään. No joo, mitenköhän tää lähtee auki tää lehti? Eikä haittaa, jos nämä paperit menee rikki. Ei haittaa. Mummo aina sanoo, että pitää avata varovaisesti, niin voi ensi vuonna sitten pakata toisten lahjat samoihin papereihin. Ei jumalauta! En olisi ikinä uskonut, että saisi tämmönen pahvikartonkin rasiin. Hei, kiitti! Jumalauta! Mihin tää laittaa? No pitää seinälle. Ei vittu. Joo. Tässä on teippiä. Sitä vaan ollaan saksilla. No joo, ei siinä oikeastaan tarvitse se yksi reuna, niin sen saa sieltä. Vittu yksi. Ja varmaan saa slaidattua sen sieltä yhden reunan saa. Tää on todellista unboxaamista. Ja avasit varmaan vielä sen päin, mitä ei saanko sitä edes auki siitä. Tätä pakettia ei saa ensi vuonna enää kierrättää. Paperit saattaa mennä vielä. Jumalauta. Paukkumuovia. Kiitti hei. ESD paukkumuovi. Jumala, kyllä kelpaa meinaa. Kiitti hei. Täytyy sanoa, että ainakaan hyvin pakattu, mikä ikinä tää onkaan. Tuntuu, että me tiesin, mitä tuolla on. Kattokaa tuota tekstiä! Siinä on yläteksti. Tonnisen. Tuhante. Ja katsele kuinka tarkkaan sitä on modattu. Siinä on ne raidat siinä. Katso sun naamassa menee ne kopiosuojan raidatkin, kun sä tulet sitä lähemmäksi. Niin tossa on noi Zetelin raidat. Ei jumala. Mä en tiedä näkyykö se tässä pimeässä valossa, mutta pistä tuohon parempaan valoon sen. Niin... Käännä sitä valoa vasten vaikka no nyt itse ton valon edessä meinaa, mutta Mutta siis jumalauta. Tossa näkyy kato noi raidat, mitkä tossa kopion suojausraidat. Ihan törkeä. Tonnin seteli. Musta vähän tuntuu, että huomenna Possenpubissa pistetään kierros. Tuolla on niinku arvoa meinaa vähän enempi. Että... Voidaan jo tää lopettaa. Mä voin ottaa vähän still-kuvaa tohon noin. Niin. Mites me saatais? Meppä sillä lailla tohon, että saadaan parempaan valoon still-kuvaa.